No niin, ensimmäinen ajo, en mä tiedä. Takana on hyyppä, en halua kuvaa sitä. Tuut sä! Pitäköhän mä tänne järkevästi nyt laittaa sinne. GoPro meni pansa. Mä tiedän, tulee aika tylsä. Mennään kauppaan. Tunny! Mä kuulen helarilta tässä videossa kuitenkin. Vois harjoitella kekemistä. Onkohan tää tuuli kova tähän? Ei vaan. Joo, eli Feltin pyörä. Olisiko tää nyt? Mikäköhän tuumata? Olisiko ollut 204? En mä tiedä. Oottakas. Oi perkule. Nyt mennään kovaa! Joo, moikka!